keep your squad in the fight. Enemy buy station. That's not covered. Light up! Mut siin puti. Niin mä selfaan. Me. Et sä uudessa. Tos tulee. Omaan se. Boom, motherfucker! Gas is inbound. Safe zone's a ways out. You need to get moving. Target area marked. You're cleared out. Airstrike near your location. That's right. Yep. Enää tää talo. Hyvä kerta. Yks downi. Tässä tulee joku peräs. Tulee. Vittu täällä. That's in the shield. Tätä. I got you. Tappista. Mene katolle. Aha, joku tuleekin. Joo. Mä oon katolle. Katolla. Tulee perät. Vähän paskana. Mä olen se chill, veli kui. Yks ykkönen, Matti. Mä ostin sut takas. Ui vittu. Oh, mä tuun katolle. Mä löysin kato omat aseet, niin mä niistä siitä otin rynkyn varmasti pois käyttöön. Sitten tota just, toi kaveri on mun viereisessä huoneessa. Mä en osannut tehdä nyt killin, niin mä yritin tehdä. No okei, pakko mä katoit sä täällä vikan killin. Näin. Ja diiväkkäsin. Ain't much of a finisher. Mä olisin tullut tohon katolle hakemaan romuja, mutta meni näin. Hyvin meni.